Semmonen. Piti vaihtaa musiikkia, jota ei oikein tykänny. Paljon siellä on jengiä. Ootas, mä voin kurkata. Joo, YouTube pisti mun streamin kiinni musiikista, niin piti vaihtaa sitten tota tällaiseen typerään tota saakeli oikeudetta niin musiikkeihin. Laita vähän hiljemmalle vielä tota. Joo, mäpäs kurkkaan paljon meillä on populaattia täällä. On meillä jo 3, 6, 7, 14 yhtäänkö. Se lukeekin tossa. Joo, nyt me liikutaan. 2, 4, 3 vapaa partioon. Joo. Kato! Heti tuli rekka, saakeli! Mä sanoin, että heti tulee rekka, kun mä lähden tosta. Mitä mä 100 metriä ajoin, niin tuli rekka. Just tätä. Mä oon seissut tossa tunnin, saakeli, tutkarina. Ja... Okei, ensimmäinen kaveri, joka me nähdään torilla tai kaupungissa, mä pysäytän niin satunnaispysäytyksenä. Mun nyt tossa yksi juttu tehdä. Pyssätään tähän. Toi tohon ja... Noin. Jos nyt olisi viikonloppu, sanotaan lauantai aamu, niin meillä olisi nyt varmaan melkein täys kaupunki. Mulla oli kutina, että kun mä tästä poistun, niin tulee heti rekka vastaan, ja niinhän siinä kävi. Saakeli. Siinä tuli toinen. Yks... Niin viikonloppuisin mä oon varmaan katonut farssi. Neljä. Siellä jää Pokimaa 60. Aa. Joo, kyllä täällä oikeesti siis ihan järjettömästi populaa täällä. Senhän takia tätä nyt nostetaankin, ettei tää on niinku jono RP. Koska niinku... Koska... Täällä on oikeesti välillä... Kerran oli silloin, kun tää oli vielä 64 slottina. Niin oli, että 64 kaupungissa eli maksimit ja joku 60 vielä jonossa kaupunkiin. Niin kuin, siis järjetöntä. 60 tyyppiä on kaupungissa ja vielä 60 haluaa niin kuin, jonottaa, että pääsee kaupunkiin. Aivan käsittämätöntä.
myös pyörähtää torilla. Mun pitäis kohta pitää pieni meditointitauko ja käydä tekemässä kapselikeittimellä kupponen kahviin. Siin menis se maks pari minuuttia, kun mä sen kupin läänittelin. Tekee ihan himona mieli kahviin. Joo, ja sit kun mulla on partiokaveri, niin mä en edes tarvii tota radioa, koska... Tai niinku musiikkia tähän taustalle. Oho. Harmittaa, kun tuossa toissa päivänä, ei eilen vaan sitä aiemmin, niin mä olin hyvin pitkään kaupungissa, mut sit just kun mä lähdin, niin tuli pankkiryöstö. Mikäs hänen tarina on? Onks meillä meksuja? Ei tietenkään. Meksuja on oikeesti väliä sille, että katsoo, että on meksuja nolla. Mut sit sen jälkeen... Katsoo, että on meksuja nolla, mut tunnin päästä saattaakin olla saakeli 8 meksua paikalla. Mä siirrettiin ton auton tosta keskeltä tietä pois. Katsotaan, jos se siinä ovet lukas. Mä vien sen tonne. Jemmaan, ettei kukaan nyt lähde varastetulla autolla. No, juoksin ohi, koska saakeli, kun mulla on toi auto tossa kesken risteistä, niin... Mitä sä täällä? Tulin vaan kattoo, mitä sitä tuutte tänne katolle. No ajattelin tosta hypätä alas. Ei kannata. Eikö? Ei kannata. Joo. Ei oo fiksua semmonen. Tais mä pöllin tosta auto. No, sit mun on valitettavasti pakko pysäyttää. Jos mä lähden karkuun ajamaan, eikä saa mua kiinni. Kyllä mä sut kiinni. No oi vittu. Ei sit vissiin pöllytä. Juu, ei kannata. Ainakaan nyt kun mä oon yksin, niin ei kannata lähteä koittaa mitään takaa joo, kun siellä ei oo sallittuakaan. Eikö? Ei. Entä jos saa ajat karkuun ja muodetaan sua kiinni tuolla superautolla? Ei se toimi niin. Miksei? Ei se toimi niin. Ihan typerää. Kiitos. Onko täällä
korkeampi arvoisia poliiseja tänään tuossa kaupunkiin. Mitä sä sillä teet? Kidnappaa semmosen. Pyydän lunnaita. Ai vai. Mä voisin tässä meditoida hetken. Mä näen kaiken. Mä näen aivan kaiken, kuulen aivan kaiken. Niin. Joo. Älkää pöllikö mitään superaalta tästä yöllä. Ei! Ainakaan kovin pahasti. Jos mä lainaan, enkä pölli. Se on sama asia mulle, et lainaatko vai pöllitkö, mut... No vittu. Joo, meikäläinen tota... Nappaa tosta takapenkiltä ton kahvin keittimen ja... Keitän tossa... Meikäläinenkin taitaa sujauttaa tuohon meidän autouuniin pizzan tuonne takaluukkuun. No mulla on mikro ja kahvin keitin tossa takapenkillä. Noniin. Ja mä pistin tätä kahvin keittymään tossa. Mä hetken kuule mitään, kun mulla se musiikin tää niin kovaa. Täällä autossa. Joo. Älä vaan sano, että on sun kahvikeitin on mokkamassa. Käy kattoo mitä tuossa alhaalla on, siellä on joku ring. Mitäs sä siinä auton päällä teet? Entäs? Mietin tässä, että voisin lähteä tuonne toiseen kaupunkiin poliisiksi hetkeksi. Miks et saa poliisi täällä? En mä tiedä, en mä varmaan pääsis. Sitten mulla on tuolla toisessa kaupungissa firma. Oma firma. Itseasiassa kahdessakin kaupungissa. Jaa. Miksi sulla täällä firma? Se on käsittelyssä se firma-idea. Mulla on ihan oma uutistoimisto tuolla muualla. Jaa. Paljon eri töitä mulla. Se on kiva kuulla.
Joo, kiva kuulla se. Mä voisin kyllä käydä ottaa tämän mun pizzan pois tuolta uunista heti, kun tuo auto tulee tänne. Joo. Takaluukussa. Meikäläisen täytyy lähteä töihin. Niin. Moro. Olkaa nätisti. Onkohan mulla vakkari päällä? En nyt ainakaan. Morjesta. Terve. Päivää. Sitä tota kummaa auto. Minulla. Ei, joo, minulla ei ole auto, eikä minä ajanut millään autolla edes. Minulla on auto, kuinka niin? Joo, tää ei oo kyllä ihan nyt virallinen parkkipaikka. Aa, joo, no mä siirrän sen tosta. Joo, jos viittit. Entä toi toinen auto, mikä tossa edessä on? Sitä en tiedä, kenen on. Se on joku jättänyt siihen. Okei. Okay. Mäkään en tiedä, kenen. Mä tulin tuolta kävelemällä tota, vähän matkan päästä tänne. Siellä vähän, siellä vähän. Joo, ei oo meksujakaan. No, sit se on siinä. Heippa. Ai toi saakeli vakkari lähtee aina kun tota... Vakkari lähtee näkee aina kun sä lähdet autosta pois. Miten yhdistää Discord Steam profiiliin? Meet tota tonne... Onks toi aipu tonne? Meet tota tonne Discordin asetuksiin, jos sulla on suomen kielellä Discordi. Mahtaako olla? Jos on, meet sinne asetuksiin. Sit siellä on semmonen kuin yhteydet. Painat sitä. Sit sieltä valitset, että... Ja se sitten onkaan joku yhdistä profiiliin tai jotain. Klikkaat sitä Steam-ikonia. Tosiaan yhteydet ja sitten siitä Steam-ikonia. Ja sitten se käy pyytää sua kirjautua Steamiin. Sitten sitä kautta se yhdistää sen. No taas toi meidän tota... Ei siinä näy mitään. Siinä pitäisi olla joku tämmönen yhdistä tai jotain, josta sä sit valita, että mitä sä haluat yhdistää Discordiin. Pitäis kyllä semmonen olla. Aika kumma, jos se joo. Tarkistetaan taas. Taksikuski. Onko se aivoton? Häh? Onko se aivoton taas taksikuski? Poliisi pysähdy. On. Ei saakeli. Mistä lähtien ne on ajanut noilla autoilla? Siis mikä piti löytää? Nää Discordin asetuksia ja sit sieltä valitset tota... tuon yhteydet kohdan ja sit sieltä... Pitäs löytyy. Toikin on aivoton. Vai onko? Ei oo. Morjesta. Morjesta. Tota, ajokorttia voisin kysellä, ja onko ihan oma auto? Haloo. Haloo.
Ei taas. Pöllitty autoja. Kuulet sä mua? Kuuleeko konstaapeli? Kuule. Joo, kuulen. Kuuletko sä mua? Monesko tää on tänään? Aivan sama. Ei tämmösiä pysty hoitaa, kun ei oo... Aivan sama. Ei noita pysty hoitamaan. Ei mitenkään. Toi muutenkin siis nyt puhutaan huolta. Tai ei. Ton pitäis mennä saarille ton kaverin. Tekee töitä varastetulla autolla ja tuota. Niin, tekee töitä varastetulla autolla, ei työautolla. Ei vielä kaiken lisäksi, ei tota... Se ei... Sille ei toimi. Toimi tota, mikään niin. Koska mut kyllä kuulee. Se on sata varma. Mennään heittää, se pitää tutkaa itäselle. Tonne. Mitäs tässä ympäri? Toi on niin ärsyttävää. Toi on siis se syy, miksi esimerkiksi jokaisessa kaupungissa lähestulkoon on mikkipakko. Et sä pysty ärpeettään. Et sä pysty RP-ettään, jos tota... Sulle ei toimi mikki tai jotain. Sä et pysty puhumaan. Mä en tossa ala mitään. Oho. Ottakaa setkin. Noin. Et sä pysty RP-ettää, kun joku ei puhu tai joku ei kuule sua tai jotain. Tämä on puolella mahdotonta. Esimerkiksi tossa. Miten mä oisin voinut? Mä voin antaa tuolle mitään sakkoa. En mä voi tehdä yhtään mitään. Niin toi. Oho. Tää on semmonen tie, mitä monet monet ajaa superautoilla aivan järjetöntä. Niin en tiedä, voiko se olla taktiikkaa. Periaatteessahan se on ihan mahdollista. Mut kun ei oo jumalaa paikalla tai mitään, niin... Mä pystyn ilmoittaa kellekään tosta. Kyllä noi korjaa joku pois sitten, jos tota jatkuu. Tai merkki pois. Mut joo, voihan joku käyttää tuota taktiikkana, että esittää, että ei kuule mitään ja turhauttaa konstaapelin sen verran vahvasti, että lähtee menemään.
Kukas tää Jokke mahtaa olla? Sori, mutta tota... Poliisi ei oo taksi. Se on harmi se, mutta... Poliisi ei saa kyydittää ketään muuta kuin toista viranomaista, ellei sitten oo pidätetty tai kiinni otettu. Mä tekisin virkarikoksen, jos mä rupesin taksittaa täällä porukkaa. Se mun tutkapaikka lähestyy ihan kohta. Röyttää ihan järjettömästi. Tässä se muuten taitaa tulla. Tai sitten ei vielä. Musta tuntuu, että ollaan menty ohi ja... Ja heitetäs tästä ympäri. Pistetään virrut päälle, niin me et nähdään. Noin. Semmoinen vakkari kyllä olisi kiva, että ei tarvitsisi painaa niinku nappia, tiedäkö, pohjaa, että auto menee eteenpäin. Tää on vaan niinku tavallaan tämmönen rajoitin, ei vakkari, että... Vitsikö on hyvää kahvia? Vaniljalatte. Juon tätä joka päivä. Sieltä tullaan vauhilla. Juu. Kaksi, neljä, kolme takaa jo. Se kolme liikennepysäytys. Terve, terve. Terve, terve. Joo. Huomasitko mitään tossa? Nope. Et kattonut mittaria ollenkaan? En kattonut ikään. Joo. Tosiaan oli hiukan tota ylinopeutta. Ai perkele, paljonko sitä on? 20 yli. Voi vittu. Semmosta. Mun on nyt pakko kysyä sulta tota ajokorttia. Jos viittit näyttää. Joo. Tässä vielä. Mä kaivelen sen. Juu.
Juu, tosiaan huomasin, että tulit vähän vauhilla tuolta ja pysähdyin sitten, että... Kiitosta. Pysähdyin sitten kattelemaan, että tota... Joo, pikkasen on vähän kiire mennä töihin, niin ei oikein huomannut sitä, että paljon oli mittarissa vauhti. Niin, ymmärrän, mutta laki on laki. Niin... Joo, näin on. Joo. Myönnän virheen. Ajokortti sentään löytyy, että... Autio Juha. Joo. Kyllä. Mä menen tuohon autolle, niin tota, kirjaan sulle tosta vähän sakkoa. Korttissa oot kyllä mitään, mutta pakko nyt vähän jotain kirjoittaa sulle. Niin... Oota vaikka autossa tai jotain, niin mä palaan tehdään pikaa. Joo. Semmonen. Täytyy nyt merkata täältä. Kaverin nimi. Juha Autio. Ylinopeutta 1, 4, 3. Mä en tiedä, mitä käytetään. Tota ei. Noin. Liikennepakoa. Kyllä tossa oli liikennepakoakin, että... Tukkasin. Mitä siellä? Motari. Mikä? Pysä. Eikä pysähtynyt. Käskettäisi. Noin. Joo. Tää rekkaria. Work 365. Work 365. Joo. Tota. Mitäs? Joo, mä nyt kirjasin sulle tästä sitten suuren ylinopeuden. Se on se 140, eli yli 15 kilometriä tunnissa yli rajoituksen. Liikenneturvallisuuden vaarantaminen, koska se oli yli 15 kilometriä tunnissa. Ja mä kirjasin myös liikennepaon, koska näytit tota vielä paahtavan eteenpäin, vaikka tulin jo perässä vilkut. Mä en yhtään huomannut, että sä ajoit siinä. Joo. No oli tossa ihan niinku, ihan tota... auton perässäkin kiinni jonkun aikaa. Olisit voinut tossa kyllä tilaa pysähtyäkin. Että... Ai perkeleen, mä en oikeesti huomannut yhtään mitään. Joo, tota... Vähän on huurussa noi peilit tossa. Mut tota, yksi poliisi kun on paikalla, niin se on ihan säännöissä, että täytyy pysähtyä. Et takaa, ei saa lähteä karkuun. En tiedä, joo, mut siis... Ei, mä en oikeesti huomannut, että olet perässä. Okei. No, mun on pakko silti kirjata. Sen sakko tosta, että... Juu, ymmärrän. Niin se vaan menee, mä teen työtäni tässä, että tota... Joo, ymmärrän. En mä tässä rupee sunkaan kiistelemaan asiat. Joo. Eli tota... Mä annan noin sakot sulle ja sä pääset sit sen jälkeen jatkaa matkaa, mutta tota pyytäsin, että... Kiinnität vähän enemmän siihen mittaristoon, kannattaa katsella sitä, täällä on aika liukas, niin... Tota... Joo, näin on. Ja tota... Jos mä pysäytän sut uudestaan tästä samasta, niin se on aika ikävää, nää sakot ei oo kauhean pieniä. Tää riippuu, onks rahamiehiä vai ei, mutta ei kauhean niin. Kiva oo toistuvasti pysäytellä samaa. Samaa. Joo, mä lupaan, että sä tuu huomaan mua näissä merkeissä enää uudet. Joo. Toivottavasti ainakaan. No toivottavasti en, että siinä. Saitko? Joo, kyllä. Joo, noissa on tosiaan sitten tota, tuo 7 päivää on tuo maksuaika, mikä on se ihan täysin normaali. Sen jälkeen niitä verotetaan sitten tuolta pankkitililtä. Okei. Saatko maksettua ajoissa?
maksettu on jo. Joo, mahtavaa. Ei, muuta ei tarvitse enää huolehtia. Joo. No tää on tällä selvä tää homma, niin tota... Tosiaan kattele sitä mittaristoa ja varo, että täällä on liukasta, niin... Tota, aile varovasti. Jees, päivä jatko. Päivä jatko ja sulle, moris. Sitten täytyy vielä lähettää toi tosta. Sitten voidaan lähteä 243 vapaa partiin. Tästä oikeastaan tästä. Meillä on luvat, me saadaan oikeastaan. Noin. Mä oon vähän yllättynyt, että eikö se nähnyt mua vai mitä, kun ei se tuntunut himmaalla ollenkaan tuohon. Se näki, kun mä pysähdyin tuohon keskellä mittaamaan sen nopeutta. Niin... Täällä on vähän sumosta kyllä, ettei välttämättä nähnyt. Mut ylinopeutta ei saa ajaa, että se on ihan laissa. Ja mun on pakko siitä merkata, kuin ikävää olisi, vaikka kuin olisi tili miinuksella. Mutta... Semmosta. Viitti pistä tuota tuuletinta huutamaan tuohon. Saattaa toi mikrofoni vähän nappaista sitä ilmaa tuulta siitä. Niin... Ettei kuulu kauhean humina. Tässä on se tutkapaikka. Mennään siihen. Vähän nappaa kylki kiinni, mutta ei se haittaa. En pysty striimaa koneella, en tiedä miksi. Mikä siinä on niinku ongelma? Mitä valittaako se jotain vai takiksi tai jotain? Onko sulla nettiä tarpeeksi, että kaistan leveys riittää? Ettei se niinku jarruta se netti siinä vai? Ja asetukset on katsottu sillä, että on semmoset, jotka sun koneelle sopii ja sillä. Tästä napattiin eilen kaveri, joka ajoi 247 tästä ohimoa superautolla. Kaksi kaveria oikeastaan superautolla meni ohi, niin saatiin toinen kiinni. Oli sentään oma auto, että oli tää autokaupan kaveri. 5 päivää tuli ajokieltoon. Muakin harmittas. 243 pitää tutka itäisellä moottoritiellä. Ja joo, mä ilmoitan kaikki silti tonne radioon, vaikka mä oon yksin partiossa tällä hetkellä. Eikä oo toisia kaupungissa, mutta se kuuluu tähän hommaan, että ilmoitetaan radioon.
Se kuuluu tähän hommaan. Pistän sen go live, niin sinne tulee semmonen keltainen kolmio, netin pitäis riittää. On striimaa leikon. No toi on vähän se keltainen kolmio voi tota, se voi kertoa, tai tarkoittaa montaa asiaa, että tuo. Se voi oikein olla niinku merkki monesta asiasta. Et mun on paha sanoa, että mikä siinä voisi olla. Et onko se tota netti vai asetuksissa joku tai mikä liian. Tää on vaan joskus hyvin, hyvin erittäin hiljainen tää tie. Mutta on yleensä vaan semmonen tie, että tästä ajetaan kovempaa, kun ajatellaan just, että ei täällä poliisia oo. Et ne on tuolla läntisellä motorilla, jossa on. Et ei täällä ketään oo. Sitten yllättyy, kun oho, olipa. Oli täällä sittenkin. Mä oon kuitenkin aika tarkka poliisi, että mut ei mene ohi silmien kauhean helposti. Se oli vaan hauska, kun ne superautot tuli, ne tuli tuolta niinku pohjoisesta päin. Mä ymmärtäisin, jos ne olis huomannut meikä, jos ne... Okei, no ne tuli niin lujaa, että ei edes... Mä ymmärrän tavallaan, että ne ei huomannut mua. Mut kun miettii, että ne tulee tuolta, niin ne kyllä näkee mut niinku jo kaukaa. Ne oli tullut niin kovaa, että ne ei ollut nähnyt mitään. Sitten taas toi toinen, jos tulee kaupungin suunnilta, niin ei nää, mua ei nää ollenkaan tästä. Et vasta sitten kun tuut ohi, niin saatat nähdä vilaukselta ja siinä vaiheessa on jo liian myöhäistä, jossa oot ajanut ylinopeutta. Joo, eilen oli tosiaan partiokaverin nuorempi konstaapeli Paajanen. Tänään toivottavasti saan jonkun toisen. Ja katsotaan nyt, että ketä tänne tulee kaupunkiin, että tota... Toivottavasti mä toivoisin, että mä pääsisin partioimaan jonkun mua kokeneemman poliisin kanssa. Se olisi kivaa. Mitäs kaupunkin populaatio se on? 24. Tässä kauan enää aita päivystää, että tota vaihtaa paikkaa. Se olisi kiva löytää tuolta joku tämmönen kaupunkitutkaspotti. Kun siellä on niitä saakeli aivattomia niin paljon. Tähän aikaan varsinkin, niin... Tota...
matchia. Tuli 400 euroa. Mikä on toi, kun katot pelaajamäärä, niin siellä on niitä ammatteja, niin mikä on toi mikrofoni? Siis tuo mikrofonikö? Mä en tiedä. En tosiaan tiedä. Se, ei, muuten se on varmaan toi... Se on Helsingin Sanomat. Se on Hesari. Mä väittäisin näin, että se on Hesari. En mene takuuseen, mutta aika varma, että se on Hesari. Koska se on niinku haastattelu, mikrofoni, että ei se mikään laulaja ole, että täällä on yksi Elvis kaupungissa. Joo. Taas mennään sitten kaupunkiin. 2, 4, 3 vapaa partioi. Sitten taas vakkaria naamaa. Siitä tasan 1-20. Okei, hei, mennäs toi. Meinas jäädä vähän niinku huomaamaan, että toi. Päivää. Morjesta. Tulit aika vauhdilla. No en mielestäni kauheasti ylinäpöttä. Mitäs sulla oli mittarissa? Olisiko mulla oli joku 130. Okay. Katoin niitä ainakin. Okei. Okay. En tosiaan tutkaa en kyllä saanut, mutta... Niin. Katoin, että aika kovaa tulit, että... Tuo. Mm. Tässä sun mielestä pitäis nyt tehdä? No siis, jos mun rahatilanne ei olisi tosi huono, niin mä sanoisin, että pieni lasku, mut kun mä en, mulla ei oikein nyt varaa, niin en tiedä sitten. Jos mä lupaan, että mä ajan rajoitusten mukaan nyt tästä loppumatkan, niin jos selvittäis nyt vaan huomautuksella. Okei. Meinaatko ihan tosissaan luvata vai? Joo. Kautta kiveä kannan. Kautta kiven ja kannan. No entä seuraava kysymys? Mikäs tää sun tuulilasi? Se on aika särös tai niinku... Missä joo, sun tuulilasi? No mä kolautin auton tohon. Tuossa kaupungissa, niin se hajosi siitä. Okei. Mihäs kolautit? Toiseen autoon vai? Ei, ku lyhtypylväänsä. Okei. Ei kaatunut sentään. No joo. Mitäs sä tänne muuten tulit tänne sivuun? No kun mä näin, että sä ajoit ohi, niin mä ajattelin, että sä kuitenkin kierrät siihen. Okei, et et yrittänyt lähteä niinku piiloon? Okei. Joo. No jos viittit vähän kiinnittää siihen mittariin huomiota, niin... Joo. Täällä on aika liukas, se on aika ikävää. Paljon tapahtunut näitä kuolonkolareita, että... Niinhän se on. Ajat varovasti ja... Juu. Ja ei siinä muuta, niin kuin vaikka itse olisi millainen hurjapää, niin täällä on muitakin Joo. Joillekin toiselle sattuu. Niin ajele rauhassa ja vaikka mieluummin no, vähän ajelen. Nopeutta. Joo. Pääset nyt tällä kertaa sitten suullisella huomautuksella, mutta seuraavaksi kun näen ja jos vaikka saan tutkaa, niin kyllä sitten tuun saman tien ja pysäytän. Että... Joo, kiitos. Joo. Mutta ei muuta kuin turvallista matkaa teikäläiselle. Juu, samoin. Joo, tosiaan, kun en tutkaa saanut, niin vähän paha sanoa, että mitä tossa sitten oikeasti oli todellisuudessa vauhtia. Paha sanoa. Voiko pukin paassa mennä autopaaliin? Mä en ole ihan varma, mitä se mahdat tarkoittaa. Tuo millä tavalla paaliin. Siis se voi hajota ja sit se menee varikolle, kun se hajoo. Sitten täytyy mennä varikolle ja maksaa 3 000 ja sä saat sun autos takaisin.
mennään käymään muuten Maxolla. 243 vapaa partioon. Poistaa poliisit, jos mennään hirveätä ylinopeutta. No me pystytään kyllä takavarikoimaan auto, että jos se on sitten se sama, mitä mä nyt sitten tarkoittaa. Pystytään tosiaan takavarikoimaan auto. Mutta yleensä me vaan soitin, jos joku ajaa ihan hirveätä ylinopeutta, niin me soitetaan hinuri hakee se auto pois ja eli just takavarikoidaan ja tuo. Nyt katkeilee ajatus. Sitten yleensä lähdetään asemalle selvittelemään ja sit tulee sit vähän isommat räpsyt. Toivottavasti jos Mekso paikalla, mä haluan noita korjaussarjoja ja korjauksen mun autoa. Ja ihan spoilitakin näkee päivänä tähän aikaan. Terve, terve. Moro. Tää vapaata Meksua tässä on lähtenä. Porista, juu minä oon. Mitäs me laitetaan tehdä? Mitäs sä sä olet? No puskuviin nyt näytä mitä siihen sais korjataan aluksi. Korjataan ja sit mä voisin muutaman korjaussarjaa ottaa kans. Jees, tehdään näin. Tommosipa, juu tommosi. Juu, oota mä katon päätä. Joo, mitä se oikein maksaa? Tulee kalliiksi, pistää niin paljon kaikkea. No, kyllä siis sitten. Paljon mukavampi ajella, kun on komea kiesi. Jees. Yhteensä nää kummatkin on 8 800. Joo, ei se niinpä. Mitä toi? Mä tarvitsin renkaat nyt vielä. Renkaat? Oota. Joo. Entä lasien tummennus? Jees, ole hyvä. Päivä jatkoa. Oletko sä lasien tummennus? Mitä ne maksaa? Onneksi oli Meksuja paikalla. Nyt on taas mukavaa, kun on korjaussarjoja. Käydäs muuten tankilla. Minnäs... Minnäs on... Siinä varastettu auto. Mäpäs käyn tossa perässä. Kurkkaamassa tätä rekkaria. Saakeli, kun näitä aivottomia tuntuu olevan ihan järjettömästi täällä. Mitä, mulla meni äsken stream offline? Mitä ihmettä? Kyllä se mulla on pyörinyt koko ajan. Koko ajan pyörinyt. Mä täytyy tarkistaa tossa, että
Joo, ei kyllä toi pitäis tota... ihan pyöriä toi... riimi. Aaltonen, Järvinen. Aaltonen, kuule. En mä suomannu, että olit tullut tuota vuoroa. Heittämä, ei ku 243. Joo, kuit, mä just tulin vuoro. Ei oo katso tänään kouluun, niin voi olla vuorossa. Mahtavaa, 243. Mä katsoin tuosta rekkarista, niin oli takaa jo näköjään, oliko? Juu, oli. Kävikö sulle mitään? Ei käynyt, onneksi. Juu, oliks se minkälainen takaa? No... ei vaan niinku suostunut pysähtymään ja ajeli... no suhteellisen rauhallisesti ajeli, mutta... ei vaan suostunut pysähtymään, tiedäks semmonen ärsyttävä... ärsyttävä takaa jo. Juu. Oliks se sellainen kanarekka vai minkälainen se oli? Henkilöauto mun mielestä. Okei. Okay. Voi saakeli muuten. Mä huomasin kattoa just, että mä en oo merkannut tuota rekkaria siihen. Kyllä sä merkkasit jonkun. Sä merkkasit jonkun vuorokki. Okei. Niin kun ootas hetki. 204 ilmoittautu vuoro. Joo. Tänne on enää yksi. Yes. Aaltonen kyselee, onks tullut mitään tehtäviä vai ei? Ei pahemmin, 243. Sinne meni. Katsotaan tuosta mihin mennään. Se toi Aaltonen on. Mä en ystä osista autosta tää. Hassu. Mä en tonne pitää tutkaa.
joo, vaikka vihreä, valo olisi vihreä, niin mä silti kyllä yleensä katon, että tuleeko joku jostain, koska porukka tosiaan ajaa niitä punaisia päin. Ja tosiaan meillä on siis kaupungin säännöissä tuli tosiaan vaikka sitten muutos, että ei enää varsinaisesti ajeta valojen mukaan, vaan punainen valo toimii stop-merkkinä. Ja nyt kun on punainen, himmaan tähän näin. Noin, ja saa mennä. Mä oon katoin, ettei ketään tuu mistään. Mut jos sä ajat punaisista katsomatta, niin silloin se on sitten punaisia päin ajo. Mun on pakko hetki meditoida. 243 ei hälytettävissä. Kaksi, neljä, kolme vapaa partia. Voiko mistä joutua säilylle? Mä en enää muista mitä mä oon sanonut. Tarkoitatko se nyt punaisia päin ajamisesta? Vai joku muu? Punaisista ei voi joutua saarella. Meksu. Ja
enää sitä homoa yhtään lempitutka vaikkaan. Vai pitäisikö kokeilla sitä, mikä me löydettiin sen? Ei oo, mennään tähän, koska tässä tulee aina jengi ihan saakeliin kovaa vauhtia. 243 pitää tutka läntisellä motarilla. Kuutti 204. 204 menee Vantaalle kattomaan. Kuitti 243. Näin kun tässä on, niin kuule, ei näe ketään. Tuolta kun tulee tuhat lasissa, niin peli on menetetty saman tien. Ja tossa on niin paljon suoraa, että sieltä tullaan aina kovaa, aina. Mä oon tästä jäänyt eniten kortteja. Ottaa kato tuosta takatutkalla. Tuolta ei oikeesti näe, että tässä on poliisiauto. Se on niinku tossa kohtaa se auto, kun se näkee mut. Sitten ja mulla on jo tutkanopeus niinku saman tien. Tästä näkee nimittäin sen linjan, että missä kohtaa se periaatteessa ottaa sen tutkan. Siinä on joku nanosekuntia aikaa reagoida. En osaa sanoa, että oliko ylinopeutta. En saanut tutkaan, niin... Otetaan taas pikkasen taaksepäin. Ihan karvan verran. Ei otetakaan, muuten meidät näkee, niin. Ei ollut ylinopeutta. Nyt ne tietää, että mä oon tässä, nyt täytyy vaihtaa. Siinä on hyvä. Ei huvittais yhtään kuunnella tätä saakelin dubsteppiä. Ei niinku oikeesti ollenkaan. Mm-hmm.
122. En merkkaa tosta mitään. Mä haluun viiä kortin nyt, kanakuskit, älkää olko noin rauhallisia. No ainakaan hae nyt, ne ajaa tää, kun mummat sanoo tän. Ainoastaan poliisi saa ajaa, aina ei kai. Nyt mä puhun siis OOC:n, eli en puhu hahmossa. En puhu hahmossa, en mä nyt voi tolleen sanoa. Tonne meni aika monta rekkaa, niin ei ne tuu mua näkemään tässä, kun mä pysäytän tai oon tutkaamassa. Niin. Voisi tulla tuolta nyt pikkuhiljaa. Ilmoittautuu työvuoroon. Aaltonen, ruutu Aaltonen. Ruutupuolella. Tervetuloa. Kiitos. Ruutu Järvinen. Saadaan täältä. Kiitos, kiitos. Totta, sen verran vielä molemmille yksikölle, että onko se teille ok, että jos mä otan nyt toistaiseksi oman auton. Että mulla on haavemaailmassa lapsi kipäinen, niin mä joudun todennäköisesti affailemaan aika paljon. Mitä sä tarkoitat omalla autolla? Siis oman yksikön otan. Aa, joo. Voi totta. Meillä on nimittäin pitää olla 4, että menee. Niin ai onks se? Ai se on muuttunut. Tai siis pukki sanoi tolleen, mutta sit nää muut kenttäjohtajat sanoo, että pitää olla tai voi olla 3, että voi mennä pareissa. Mut en mä tiedä sitten, että mä ainakin tottelen pukkia, mitä se sanoi mulle, mutta juu. Kyllä. Munkin, siis ihan suoraan sanottu, mun mielestäkin on parempi, että kaupungissa olisi vähintään 3 autoa, ellei just on 4, että saadaan 2 täyttä paria. Se on ollut aina mun mielipide. 2, 4, 3. Joo, mut siinä on varmaan se, että just tällä aamusta niin on vähemmän, niin sitä varten varmaan vähemmän poliiseja yleensä. Sekin on ihan totta, mutta sit se on vain, että useammalla autolla pystytään levittämään sitä niin kuin partioita tai niin kuin alueen laajuutta esimerkiksi.
esimerkiksi tuolla läntisellä yksi tasalla ja yksi keskustassa. Esimerkki. Saadaan ne harvatkin helposti kiinni. Ruutu. Joo, koitti. Onko vielä vartijoita? Tei siinä. Hyvä työ, Nilo. 210. On meillä vartijoita. Sekuritaksen hukkuja. Sitten autonomian ruudun tiedoksi, että aina kun meet afkiin, niin voi tota... Jos sä oot sen liikennepysäytyksessä, niin kysy joku meistä sinne. Hoitin. Aaltonen tulee katsomaan, mitä mä duunaan. Psst! Moi! Moi! Sä takaa sneakin paikalla. Eiks oo kiva? 204, 210. Ihan vitu. 204, kuule. Onks teillä joku häppäninkin siellä, kun te olette molemmat siellä samassa paikassa? Ei me... No, mä tulin just tähän. Tää pitää ratsia tässä, että mä tulin vähän häiritse. Juu, ei mä ajattelin vaan, että onks se joku accidentti tai joku. Että onks te selvittelemässä? Ei. Pidetään ratsia. Kuitte. Joo, tää on tosiaan paras paikka, minkä mä oon löytänyt. Joo, se on. Tää on kyllä aika sneakimestä. Joo. Eikä oo nyt ihan minkään puskan päällä. Et hiukan saattaa olla risuja tuolla renkaalla, mutta... Ei sen verran, että olisi jumissa tai mitään auto. Nyt tulee rekka. 210 pyörii hetken tässä keskusta-alueella, että jos täällä on rauhallista, niin menen tonne itäiselle motorille tutkan kanssa. 210. Kuitti 204. 204 ei hälytettävissä. Mä tuun kohta. 243. Kuitti 243. Täällä morjesta. Terve. Mä teen tässä hetken vähän omia juttuja, niin en oo tällä hetkellä hälytettävissä. Kuitti. Saanko kysyä kysymyksen sopivasti paikalla? Kysy vaan. Mä ostin tän kypärän nyt, mutta mulla on se nyt päässä, niin mun menu ilmoittaa, että mulla ei oo kypärää. No se sitten jotenkin... F10-lihakselet saa sitä pois vai? En. Sekas se on käydä tulli. Se varmaan... No kun se oli eilen ihan sama. En tiedä yhtään. Jollahan se maski tekee ihan samaa. Huah. Mut pitääks mun painaa tossa, että mä en tallenna tätä asua? Vai ei tallenna? Vai kyllä mun mielestä painaa tallenna. Sitten no, niin se ottaa, maksaa sen silloin. Tätua. Sä oot niin arvaamaton äijä, että niinku sä oikeesti tarvitkin kypärässä päähän. Aivan. Onks ok, mä tuun kohtun kanssa vuoro? Totta kai. Meillä on 210. Juu, mä kattelin samaa, niin... Voit lisäillä mut sinne 20, vaikka mun menee tässä semmonen 10 minuuttia. Selvä homma. Hmm.
Saakeli kun on murku kipeä. Oi saakeli, saakeli. Mä en vaan ymmärrä miksei tästä narahda. Mikä tässä on? Tässä on suoraan niinku 47 kilometriä kertaa 2. Ja ei narahda. Ei narahda, mikä ongelma. Kun sit taas tossa narahtaa aina. Tossa. Ei ku. Tossa. Siitä narahtaa. Alkaa oikeasti pikkuhiljaa ärsyttää tää dubstepi. Kyllä näistä kanakuskeista on tullut kilttejä. On vissiin mennyt viesti perille, kun ei kukaan aja ylinopeutta. Ei mua voi nähdä tästä. Ihan oikeesti. 210 tieliikennepysäytys. Miks 20 on ruutu? Oh. Siinäkään ei ylinopeuttaa. No tuolta vasen tää voi nähdä vielä. Hiukan.
24 hälytettävissä. Toistatko? 204 hälytettävissä. Joo, kuitti. Mitä Aaltonen? Ei tässä ole ihmeellisempää. Hyvää ruokaa. No perkele, tein vähän leipiä. No niin. Itelläkin vähän semmonen kutina, että kohta voisi ottaa ja hakea. Vaan on ollut 700 asti tää partiossa. Siis en tiedä, onko mennyt kanapojille viesti perille tai jotain, mutta tuntuu, ettei kukaan aja ylinopeutta. Joo. Tääkin menee nätisti vakkarilla 120. Kato. 118. Ja mä en halua uskoa, että tuolta näkee tää auto. Ainakaan kovin helposti. En mä usko. Sanotaan näin, että viimeiset kymmenisen rekkaa, mitä mä oon itäisellä ja läntisellä pysäyttää niinku tullut ohi, niin kaikki on mennyt rajoituksen mukaan. Ehkä joku 2 yli tai jotain, mutta en mä ois vaivautunut kaikkiin mennä suullisesti huomauttamaan. Jos on 2 yli. Nee. Mä näin sillä, hei, sä oot 2 yli, et vähän, ota vähän rauhassa. Niin. Kauhean hurjastelija, kun menit 2 yli. Tuo. Meinaat saa olla pitkäänkin tota vuorossa. No tässä. Joo. Tuo. Ootko sä ajatellut? Kyllä mä ajattelin. Ajattelin, että haluatko sä tulla mun partiokaveriksi. Tai mä voin tulla sun partiokaveriksi, ei mitään väliä. Se olisi hyvä, kun mä syön tällä hetkellä, niin mä en voi oikein ajaa. Niin, ja sit jos kato, mä meinaan syödä tässä jossain vaiheessa, sit voidaan vaihtaa. Joo. No, mä menen tota viemään ton autoasemalle ja tota sitten nähdään asemalla. Joo. Mennäänkö tällä autolla vai tolla sun? Mennään sun. Alright. Mä tulen sinne asemalle. Joo, nähdään. Neljä, kolme vapaa partioi. Tosi kivaa saada vartiokaveria. Mun mielestä toi Aaltonen on ollut jonkun aika pitkään kuitenkin poliisina, niin se on kokenut kaveri. Mä oon vähän siihen verrattuna aika kokematon. Sillain. Mut joo, nälkä tässä on pikkasen. Ihanaa, mä saan kohta syödä. Ai että. 243204. 243 kuule. Sun takana tulee rekka, näyttää, että tota on vetää ylinopeutta, niin jatko siihen johonkin vetää tutkaa nopeasti. Kuitti 243. Kaksi nolla neljä kuule. Joo, 119 tuli tosta, että ei ollut vauhtia liikaa. 23. Joo, kuitenkin 24. 210 tiedostella, että kuka Maija meni tossa ohi hälytysajassa? Jätkellä. Mihin matkaan?
Mä teen tässä vähän omia juttuja. Kuitti. Päiviä. Päivää, mä lisään sit tohon, juu. Tulen. Saat se syötyä? Ei, mulla on vielä 4 leipää tässä. Heillä on joku 27 leipää siinä. Ei, mulla oli 5. Nimittäin Faija teki leipiä, niin pakko niitä syödä, saatana. Niin, tietenkin. Joo, toi. Mitäs, mihäs mennään pyöriskelemään? Onko se ehdotukseen? Ei oo. Ei oo mitään ehdotuksia. Joo, me pyöriskellään tässä jossain. Ja on se paljon mukavampi kuin joku partiokaveri. Toi on yksin vähän, se alkaa puuduttaa. Ja sit varsinkin tälleen aamusta, niin se alkaa liikkua niin hiljasta. Joo, kyllähän se on vähän paska. Mutta toivotaan, että kohta tulee soittoja. Niinpä.
en kummiskaan toivo, että mitä ryöstöä tulee, mutta niin. jotain pientä actionin tynkää. Onks siinä tota aivata poliisi? Saakeli nää aivattomat. Voiks saaks me mennä ohi tässä, kun se jää tohon? Saat mennä. Joo. Mua harmitti eilen tota oli. Nyt saatan ehkä vähän mennä punaisiin, mutta ei se nyt niin takkaan. Toi. Eilen aamulla niin tuli takaa ja olin just silloinkin yksin partioimassa ainoa yksikkö paikalla, niin tota tuli sitten takaa-ajo ja kaveri veti pöpelikköä ja kombat lokkas pihalle samoin saakelissa. Ja muutenkin muutamaa kertaa on käynyt jo silleen niinku, että porukka vetää ainakin pöpelikköä ja tyli Alt-F4 niinku. Joku varastettu auto, et sä saa mitään tietoa, että ketä sitä on ajanut siitä autosta. Niinpä. Ja sit kun et sä niinku kerkee näkemään mitään, etkä sä oleta, että okei, nyt toi varmaan kombat lokkaa, niin otanpa ID:n ylös. Niinpä. Eli se on. Mut sehän mun mielestä se on ihan niinku täysin kielletty tehdä sitä. Periaatteessa. Siitä lähtee saarilla ihan helposti. Niin. Et se ei kato varaudu, niin sitten ei ota sitä ID:tä. Joku en mä oleta niinku kenenkään kombat lokkaa vaan pihaan, mä oletan. Eipä. Oletan, että jos joku lähtee ja haluu takaa-ajoa, niin sitten otetaan se takaa-ajo ja sit niinku. Niin. Mut niinku. Eikä se oo mikään tekosyö, että joo, et mulla kaatus tai jotain, koska ei se nyt sillä lailla vaan kaadu siinä samaa. Just sillä hetkellä, kun on kiusannut poliisia, niin oho, liukastui. Tai no voihan niin käydä, mutta jos jokainen, joka liukastuu, niin liukastuu aina, kun on takaa jo käynnissä, niin kyllä se on aika hämy juttu se. Aikeli, kun rupesit puhua ruuasta, niin tuli oikeesti nälkä itsellekin. Joo, no mä syön nää ja sit mulla on oikeesti jotain puhuttavaa perkele, kun mä syön niin mä en oikein puhu. Juu, sori, jos mä häiritsen. Ootteks te muuten ollut tota kauan poliisin auton? Minä? Niin, oot sä ollut kauan poliisin? Nyt 2 viikkoa. Okei. Okay. No on sekin. Mä oon niinku siis ite vastiinsa just. Eikä mitään aiempaa poliisikokemusta ole. Että. Joo. No, kato ku mulla on. Ei oo poliisikokemusta IRL, mutta tota musta on tulos vartija. Joo. Niin tota on booking friendejä. Niin tota mä sain sit vastauksen mun pyyntö niinku hakemukseen periaatteessa heti. Niin. Pukilla oli 3 kotilajia tota puhutaan hummekkeltä, niin 3 kotilajia YouTubessa, niin tota mä olin sit niistä yksi ja sitten mä olin tosi aktiivinen sen striimeissä. Ja sitten tota me jostain mä sain sen snapin, sit sä adjust mut backiin ja sit me alettiin puhumaan ja nyt me ollaan niin poliiseja. No joo. Joo, itäs siis on tota niinku IRL tässä. Just niinku aloitan taksiduunia ja että on periaatteessa niinku taksikuljettaja. No ne. Tuo. Missäpä? Turussa. Aha, no. Mistä päin ite oot? Helsingistä. Joo. Mun veli oli tota Turussa opiskelemassa. No ja mitä se opiskeli? Kauppakorkeakoulu. Siinä ihan Turun torin vieressä. Joo. Tiedät varmaan. Juhti.
Juu, en mä tiedä, oliks se silloin tota paikalla, kun pukki suostus värväämään meikäläisestä poliisi. Joo, mä olin tota, tää on nyt huumekieltä ja en mä nyt sillä lailla hahmossa näitä voi muistaa mitenkään, kun mä olin just tullut, niinku, hahmossa just tullut kaupunkiin, mutta tota, siis mä olin eri henkilö, en ollut poliisi. Tai no, meillä on sellainen story, me keksittiin pukin kanssa, että jos mä vaihan nimeä, että se ressuttaa mun hahmoa ja mä vaihan nimeä, mä sit vaikka on se mun vanhan hahmon veli tai jotain. Ne. Tai esitin asianajajaa tuolla ja ilmeisesti roolipelasin sen tilanteen ja monta tuntia siinä pukin kanssa sen verran hyvin, että se vaikuttui siihen. No niin, mitä pukki sanoi sulle sit? No, kun mä sitten tosiaan se meni. Se oli tosi pitkä juttu, mulla on se kaikki YouTubessa tosi surkealla laadulla kylläkin, koska mun netti oli silloin just tosi surkeena, niin tuo. Kinastelin siis ton, tai niinku ensin mä esitin asianajaja ja sit tota pukki ja sademetsä sai selville, että mun lupalaput on väärennetty ja ne soitti mun pomolle ja toi. Mä aloin siinä sit kinastelee sademetsän kanssa ja 20 jätkällä. 20 kuulan. Toi. Tuutko hakemaan laitokselta? Kinastelin siinä sit sademetsän kanssa ja tuppisin sitä siellä asemalle. Ja loppujen lopuksi mä oon ite siellä sellissä. Ja se on just näin. Sit me vaan juteltiin sademetsän kanssa vaikka kuin pitkään. 210 matkalla. Toi. Saatiin sit sovittu ja vähän rennommin jauhattiin paskaa ja toi. Selitin vaan, että juu, et meneekö tässä nyt poliisihaaleet ihan sivusuun, että jos tästä joku merkintä tulee, sit kun pukki tuli siihen, niin mä kerroin vaan, että joo, et oon miettinyt ja pistänyt hakemustakin. Et se vaan saman tien joo, että tota, pistäkö vaikka hakemusta tonne tuohon sähköpostiin. Sit mä laitoin. Sit mä pelleilin niinku pelleiltiin loppu ja sitten pukin kanssa siinä. Et. Ja sitten pukki sanoi sulle, että pääsit. Joo. No niin, se on hyvä. Mä tuun kohta, mulla menee 1 minuutti, mä käyn vähän vettä. Juu. Pukilla on oma kanava täällä YouTubessa. J-Pukki nimellä löytyy. Puhuuko sä itsellesi vai puhuuko sä? No kun mulla on tässä striimi päällä, niin, ja mulla ei pysy toi suu kiinni, niin tota. Ah, no niin, sitten. Pahattane. Ei mitä. Mut en tosiaan puhu tonne sit tota striimiin tai minnekään silloin, kun on joku tapaus tai jotain. Joo. Etkö se ei nyt ihan sovellu tiekkä sitten siihen. Jos mulla on vaikka liikennepysäytys, siis mä alan yhtäkkiä jauhaa jostain ihan itsekseni siinä, niin se toimis silleen. Joo, mulla ei siis toi pustitalkki tälleen huumekielellä toimi täällä GTA:ssa ollenkaan niinku. Joo. Ei tahdo. Sen takia mulla on se niinku koko ajan NS auki, että sillä se toimii. Onne. Paljon meillä on kaupungissa populaatio? Meillä on 26 ja ketään ei missään. Mulla onko aivattomia?
Sano, kun haluat ajaa, mä käyn sen hakea sit tosta takapenkiltä vähän ruokaa. Juu. Mulla on vielä yksi leipä, niin tätä. Juu. Hetkone, onks tää aivot? Mä yleensä teistä aivottamia silleen, että mä pistän mun vilkut päälle. Sit ne yhtäkkiä vaan niinku pysähtyy, et sit mä tiedän, että ne on aivottamia. Niin. Onneks mä pitää tutka? Voitais mennä. Juu. Miksiköhän nää mun vilkut äsken vilahti? Mitä? Noi vilkut vilahti, vaikka mä en koskenut mihinkään nappulaa. Kato, mä voin kans koskea niin. Aa. Mä en tiedä nyt tollaista. Juu. Sit mä voin tehdä tälleen. Oon mä nyt tommoset 5,5 tuntia ollut partiaamassa jo. Se on hyvä, kun mun pahin feili on ollut tässä uralla, kun oli takaa jo. Ja mikä homma tää on? Käy kattoo, onko siellä joku sisällä? Näyttäisi, että ei oo. Kato sen ajo. Mitä? Onks täs joku henkilö? Kuka sanoo? Mitä? No joo, pitäis varmaan käydä tullis taas. Missä sä oot? Sun edessä. Kenen edessä? Meillä on 2 henkilöä. Siis sun tämän musta yksäs edessä olen. On, mennä hetki, mä osaan tän tehdä. Aha. Jaa, mä yritin raudottaa sua, mutta... Joo, sä et oo olemassa. Joo. Joo, käy vaan sä tullis. Joo. Onks tää sun auto? No en mä näe mitään autoakaan. Mä en tiedä, miltä tulitte tänne, mä vaan teijät. No se on hyvä. Joo, käy sä tullis. Joo. Jäädäänks me tähän? Katsotaan tää ajoneuvon tiedot ainakin. Tää on mun mielestä Tatu Monon tää auto. Mitä? Monosen Tatun auto mun mielestä. Eikö sillä ollu etsintäkuulutus perässä? No kurkkaappa muuten. Juu, Tatu Monon XRP 094. Kurkkasin tästä puhelinalta. Mut kuka, oliko tää henkilö kuka? No vähän paha, kun ei näkynyt oikein. Joo, ei ollut etsintäkulutusta perässä. Mä luulin, että sillä oli, mutta ei ollu. Aaaa. Sait sä muuten sun leipäs jo
Mä oon just syönyt se. Joo. No, kun tässä muutenkin odotellaan, niin... Tota, mä voin varmaan tossa kävästä tai noppaa tosta takapenkiltä meidän sapuskat. Joo, käy vaan. No niin. Näetkö sä nyt meidät? Tietysti. No niin, nyt mä näen sutki. No joo, me tultiin vaan kattoo tätä autoa. Onko tää sun? Joo, on. Onko? On, on. Tämä Elegy? Joo, on. Mikä herran nimi? Tatu Mononen. Tatu Mononen. No niin. Tota... Eikö sulla ole historiaa poliisettakaan? On. Saanko mä katsoa sun taskut? Joo, no ei mulla mitään muuta kuin kanafileet. No mä katson varmuuden vuoksi, koska sulla on kumminkin historia meidän kanssa ja sä tiedät varmaan. No niin, kiitos. No niin, miten sata kanafilettä mahtuu sun taskuun? No, ne on aina mitä sinne mahtuu enää. Aa, no niin, hyvä. Tarvitsetko sen leipää tai mitä? 2, 4, 3, 2. Voisi sitä ottaa. 2, 4, 3 kuulaa. Ootteko te läntisellä moottoritiellä? Olla. Sinne päin on tulossa teurastajan rekka. Se ajoitas kaupungilla aika pirun kovaa mun mielestä, niin saattaa tulla aika kovaa. Hyppäkyyti, hyppäkyyti. Laittakaa tutkavaa päälle ja ottakaa kaupungista tulevia. Juu kuitti. Juu kuitti, 2, 4, 6 kuitti, kiitos. Vittu, minne me mennään? Mennään sinne sun mestaan, eiks ne? Ei kun meet tohon tota, ajat ton tunnelin toiseen päähän. Juu. Sitten saman tien heti tunnelin jälkeen oikealle, silleen että perä osoittaa tunneliin päin. Elikkä suoraan sitä, kun se lähtee niinku leviämään sieltä tunnelitie periaatteessa. Juu. Himmaa vaikka tohon tunnelin loppupäähän. Niin käännät periaatteessa suoraan seinää vasten. Elikkä nyt himmaa. Siihen niin seinää vasten periaatteessa. Tästä näin kun nappaa tutkaa, niin noin ja sit pikkasen eteenpäin. Noin. Tää siinä, siinä. Sit sammutetaan no niin. Auton. Niin. Tästä jää nalkkiin. Mitenkäs muuten toi, ku Mononen teki... Voi noin hetki. 2, 4, 3 pitää tutkaa tässä läntisellä motorilla. Me ollaan valmiina ottaa se teurastajan rekka. Niin mitä sanot? Niin, mitäs toi, ku Mononen Tatu teki töitä omalla autolla? Ei. Se ei... se on... Joo, se rikko tota... sääntöjä, mutta tota, me ei olla kumpikaan jumalia. Niin. Niin tota, ei me oikein voida tehdä mitään. Ja tälleen, niin en mä tiedä. Antaa sen nyt olla. Jos tekee vielä yhden kerran, niin... Joo. Saakeli tänään on tullut paljon porukkaa, jotka ei osaa puhua. Tai sit niillä on, ne on kuullut. Nyt tulee rekka. Heitte lähti keskellä tiellä. Heitteleikö? Joo, ajoi ihan keskellä kaistaa. No, no, mä oon katsottu. Mikä toi on?
mikä jakaa noin kaistat kahteen. Veti just 120. Eikä yli, eikä ali, vittu. Ja 2, 4, 3 liikan pysäys. Nyt tulee myös toinen rekka myös. En tiedä ajonopeutta, mutta tulossa kuitenkin sinne päin. Kuitti. 2, 4, 3 Moro. Kaakattu. Järvinen. No? Haluutsä kattoo ton paperihammat? Tai no, siis kattoo ton rekisteri. Mä kato tuon ajoneuvon tiedot, niin tota. Joo, mä kurkkaan. Juu. No hemmetti, tota. Mä enkä katso, tiedätkö tuota rekkaria? En tii. Kaks, neljä, kolme. Täällä on mennyt 2 teurosta rekkana ja ohi ja mennyt niinku... En mä tiedä, mun silmissä Anskanen vetää ylinopeutta, niin me ollaan tällä hetkellä liikennepysäytyksessä, niin... Ei me voida tehdä paskaakaan niitten eteen. Oottais te 210 missäpäin? Ollaan läntisen moottoritien alkupäässä tällä hetkellä. Oli yksi tota, noin moottoritiellä juoksija, niin autettiin hänet tota, noin tosta moottoritieltä pois tuon kaupungin alkupäähän, niin nyt ollaan tässä motorin alkupäässä. Joo, 2, 4, 3 kuitta. Aaltonen, mitä mä nyt niinku merkkaan? Mä katsoin ton rekkarin, mutta... Totta, oliks se... No, tietenkin ei oo katsostettu, mut mä vaan halusin, you know, RP. Juu. RP reasons. Mutta tota, mä käyn... Tuo sähköpostissa kattoo, on se poliisi, joka on historia. Juu. Juu, tossa sun kortti on takas. Noni, mä vaan huomautan sua, että... Noni, hyvä. Tiedät, mitä teet väärin. Noni, päivän jatkot. Tolla äijällä ei ollut yhtään motivaatiota. Se ääni oli niin alhaalla. Joo, mä hitsi kun, tiedätkö... Ei kuulu enää samalla tapaa. Mikko, niinpä. Mä en kuulu nimittäin mitä sä sanoit niin tota. Joo. Mä selitin silleen, että tota... Täällä älä aja tolleen, niin sit se oli vaan silleen, että joo, päästämme nyt, joo. Mä oon silleen, okei, sä saat lähteä. Mennään tähän. Onks tää hyvä mesta? Älä ihan aja siihen pusikkoon, vaan aja siihen väliin, tiedätkö? Joo. Toi on vähän tommoista kyseenalaista, jos sä vedet auton tohon keskellä puskaa. Joo. Just johonkin tähän vaan. Joo. Tää on kyllä oikeesti hyvä spotti. Oh, mitä sä ei syö? Mulla on tota tämmöstä Riisi Tex-Mex -pataa tässä, mikä on aivan... No niin. Sairaan hyvä. Ja täysin kokonaan itse. Tai en oo itse tehnyt, vaan toi mun huija teki. Noni, se on hyvä.
hyvää. Vittu, mun kännykkä vaan soi ja soi ja soi ja soi. Juttuja tapahtumana hetki. Niin, niin tota, tyttöhommia IRL, niinku, yks muija tota, haluu mua, tai no siis, en mä tarkoitanut seksuaalisesti, mutta haluu niinku seurustella, ja sitten tota, kun mä en tykkää hänestä, koska polttaa, käyttää nuuskaa ja tälleen. Mä en oo sellainen. Ja sit hän tota soittelee mulle koko ajan. Mä oon silleen, perkele, älä soita. Mä kohta pistän oikeesti mun kännykän kiinni. Tytöt on hankalia joskus. No joo, ja se on kyllä piru älä, joku muija niin kuin vetää nuuskaa, se on jo niin kuin ei. Ja on se tupakkakin. Mä oon itse polttanut monta vuotta, mutta nykyään on polttanut monta sähkötupakkaa. Niin. Joo. Mun mielestä joka ikinen, joka polttaa, niin pitäisi lopettaa. Tietenkin se on... Mä oon lopettanut, että mä oon siirtynyt tuohon sähkötupakkaan, mulla on hyvin hyvin vähän siinä mitään nikotiinia. Et siinä on sen verran nikotiinia, että siinä on just sit, niin kuin voi sanoa, että siinä on nikotiinia. Niinpä, joo. Ja sit mä halusin sen ihan vaan sen takia, kun tota, ei mun toi nykyinen naisista, mä ei oikein tykännyt siitä, kun mä vielä poltin. Se mä ymmärrän, se haisee ihan vitun pahalta, jos ei niinku ite polta. Ja sit kun sä poltat ite, niin sä et haista sitä samalla tavalla, ei se niinku, mut sit kun sä et ite polta, niin se niinku oikeesti 2 metrin päässä on tyyppi, joka polttaa, niin se haju niinku pistää nenässä ja se ei todella... Joo, ei vittu. Sit kun sä poltat, sä et pääse vielä hampaat, hyi vittu. Mm-hmm. Vittu sun... Mutta sähkötupakasta ei tuu sitä niinku, siinä ei oo sitä pahaa hajua. Joo. Niin. Niinpä, se on mun mielestä vähän parempi. Mitäs tuli? Äkki. Onko tuolla hyppäämässä torjaus? 2-4-3 menee Arnaalta uusimman etvan. Saasko 210 tuulta? 210 voi melliin. Ja lähdetään paikalle. Kuit. Nonni perkele! Onks sä täällä vielä vai onks sä miss? Ui saakeli, nyt kävi täällä. Tää auto ei halu kääntyä. Älä vapata mua. Mä vaan sometan tässä, ei tule kyllä. No niin, se on hyvä. Tiedätkö, hei, onks tota Pukilla jotain omaa merchia tai jotain? Sillä tota piti tulla, mut sit se vähän niinku loppu. Niinku se tekeminen. No hitsi, kun... Ois kiva hommaa jotain Pukki-merchia. Eipä pitäis tota... Varmaan sanoa sille. Nimittäin se ei oo varmaan ajatellu sitä. Ajattelin muutenkin, että voisin hänelle donailla. Oi vittu! Nonni. Ei tapahtunut mitään, vaan tarvittiin puhua. Tää toi. Tuo.
Mukin menee kuitenkin omasta taskusta aika paljon tähän kaupunkiin. Vittu. 1 300 Mä ajattelin, että mä voisin joku kerta oikeesti, mä saan sitä mun vaikka 3 palkasta hiukan rahaa ja donaajan mun tonnin mun kyllä ja sit on sitä olemaa. Mä donaisin tonnin. Niin, donaisin tonnin. No niin, en mä tiedä. No. 2 3 Mä oon vähän semmonen, että joku vois sanoa, että mä oon ihan idiootti, että mä tein niin tuplaa rahaa. Mutta... Okei, mitäs täällä? Tästä, tuosta tämän talon katolla, mikä joo, tässä on, niin mies seiso reunalla, että sanoi Twitterissä, että hyppäämisestä. Hyppäämisestä? Niin, sanoi, että olisi hyppäämässä tämän talon, tämän rakennuksen katolta. Seiso tuolla 3 Ruutu ilmoittaa kaikille yksiköille, että älkää toistako kenttäjohtaja sademetsän virhettä. Niin, pitäisikö tuolle tehdä jotain tuolle ukolle, ettei se nyt hyppää sieltä alas, kun kummiskin ihmishenki on kyseessä, sehän täytyy pelastaa sieltä. Joo, mä voisin katsoa, että se ei näkään nyt näkynyt tossa reunalla. Se on tuolla tota, mä nähtiin se seiso tuolla ja se varmaan kuuli sireenit ja meni tuonne vähän syrjemmälle, mutta alas. Minkä sellaiset vaatteet näittekö ollenkaan, että jos sattuu alas tulemaan tässä välissä? Silloin oli, minkäs väriset vaatteet silloin oli? Tummat vaatteet. Joo. Katto on tyhjä, tuli just radio. Minne se on kerennyt menemään? Ei se kyllä oikein mihinkään voi kerätä. Ei se voi kerätä, koska me ollaan oltu tässä ja se oli ihan niinku vastikää siellä. Sen takia me lähti juoksi taakse, että nähdään, että jos se tuli salasta, ei se tullut. Kuitti. No, onko se jotain välitasoja, mihin se olisi voinut hypätä sieltä? Katsotaan, nää epäilee, että on tää välitaso, niin me katsotaan, onks... Käy, voitteko sitä katsoa, onko siellä äijä? Kokeillaan etsiä. Ei se on voinut 2 4 3 Ei ole voinut kerätä millään alas tässä ajassa, kun minä laitoin viestiä teille, niin tota... Ei voi olla mahdollisesti, että noin korkeasta rakennuksesta pääsee muuta kuin hyppäämällä alas näin nopeasti, jos ei siellä katolla ole. Se on jossain pakko oltava. Mä näen henkilön. Nyt löytyy henkilö, se on tuo toisella katolla. Tulee alaspäin. Alaspäin? Mistä? Millä katolla? Se on niinku keulaa ottamassa suunnassa, missä on 20 keula, niin siellä rappusissa on henkilö. Kuitte 200. Tuolla näkyy. 2 4 3 näköhavainto. Juoksee takaisin ylöspäin rappusia. Ylöspäin lähtee rappusia. Tällä hetkellä siellä katolla. Tuo valkopaitainen oli meidän katostorilla. Se olisi tikkaissa. Nyt katolla. Okei, okay. Eli onks toi joku toinen siviili siis? Joo, siis se on lähti mun kaa etsimään sen äsken. 2 4 3 210 Missä päin te ootte? Missä te ootte? Tuo ei ollut hyppäjä. Hyppäillä oli tosiaan tummat vaatteet. Mä en tiiä, lähdetisikö menemään tänne katolle. Noniin. Joo, siis mä ymmärsin, että se valko, se teurastajavaatteinen, tota, se on joku toinen siviili, joka lähti sit tonne etsimään tätä. Tätä hyppäävää kaveria. Tota, mä suljen tien tosta... Niin joo, mä tuon ajan, mun auton tänne vähän lähemmäs. Joo, mä suljen tuon autotien, koska jos hän hyppää, niin turvataan eessä ruumis. Joo, ja älkää teistä nyt sit kukaan menkö, et lähtikö tonne... Juu, tietenkään. Tietenkin. Mitäs täällä on tapahtunut? Täällä on joku sankari, meinaa hyppää. Missä se on? Onko se joku poliisi käynyt siellä, että onko se siellä? 2 4 3 onko vähän näköhavaintoja vielä? Jätkällä puhuttaa. Jaa, joku hökäile sitä on siellä. Sulkee kokonaan tän Nordean oikeen puolemaisen tien tästä. Tullaan kohden henkilön kanssa alas. Kuitti 2 4 3
tavallaan niin kuin vähän erilaiset tehtävät, ja tietenkin varmaan se niin kuin kohdistaa eri tavalla sen saman, mitä niin kuin, samat oikeudethan niillä on kuin teillä. Mutta se kohdistuu ihan eri niin kuin luokkaan, mitä no, työ. No ehkä joo. Pala sieltä. Mikä on puheenaihe? Tulli. Mistä? Missä te tulee alas? Tuolla ylhäällä korvaa. Tuolla. Missä vitussa? Tuolla. Tuolla. Joo, minä näin sen. Ei ole. Onko tuo te? On tuo. Se on ihan tuolla. Se on tummalla, niin 210 ottaa tien sulla pois. Mihinköhän se ei mene? Kattokaapa, jos... Kuka tää poliisi se on? Mä oon tulos nyt alas. 243. Hei tota, kysykää onko se Daniel? Daniel oli Twitterissä. Hyppääjän nimi. Jätkälä Järvinen. Joo. Oh, se on Jätkälä. Mikä tota oli tän, kohdehenkilön nimi? En nimeä vielä. Siis kun mulle sanoitte, että siellä on ihan saatanan pitkä koulutus. Koematyöt ei oikein suju, kun autot aina hajoilee. Ja... Mikä on homman nimi? Äijät, menkää sinne päin. Menkää sinne päin, äijät. Teurastaja, mene sinne päin. Joo. Mikä se oli teurastaja sun nimi? Danieli. Tuunanen. Danieli, se on Jätkelä Antti Morista tossa käsipäivää ihan. Päivää. Oisit sä halunnut tota noin juttelemaan vaikka joku lääkärin kanssa tai... En minä varmaan. Menkää vähän sinne päin, me jutellaan tässä. Joo, mä olin just sanomassa, että sivulliset voi lähteä. Joo. Lähetäs jätkät torille takas. No aijaa. En minä nyt näin paljon ihmisiä tarkoittanut huolestuttaa, mutta... Joo, tästä on kuule kaikki, ja kuule, me on kaikki poliisin voimatkin, kun et täällä kaikki ollaan susta huolissaan. Niin... Ruoskitkö tässä jos... Aijaa... No, löytyykö mitään? Mites tota, millainen fiilis sulla, että pärjäileks sä nyt? Kaipa minä sitten pärjäile. Kyllähän siellä pärjää. Tiedellä mitään teet. Ja sitten jos sulla jotain ajatuksia mitään, on, niin tuut kato vaikka tuonne laitokselle tässä juttelemaan, kato meidän vähän kanssa, suhteen. Niin me ollaan kato sua varten täällä kaupungissa, että... Joo. Myös te jutellaan, jos on jotain ajatuksia tulleen, niin joo. Ei se ole tuo aina tuo katota hyppääminen, ei ole tuo oikea ratkaisu. Et... Niin kai sitten. Sitä siitä katon... pitää aina tota, eka jutella. Ei kannata aina ekana hyppää. Ei kannata ekana hyppää aina katolta, että kannattaa aina jutella ja juttelemalla niin siitä pärjää. Kyllä, ja sitten muutenkin tota noin, niin jos tuolla ihmiset näkee, kun sä hyppäät, niin minkä järkytyksen ehkä tulee monelle siitä. Niin. Ja huoli sitten ja ehkä turvottomuuden tunne, niin. Jos mä saan vielä kysyä, että miksi sä olit hyppäämässä katolta? No, ei oikein sille niinku fiilistä elää silleen, kun kaikki oikeastaan tuntuu, että kusee ja silleen. No mitäs nyt tolle? En minä oikein tii. Onko se tota raha tota pula tai mikä on? No sekin. Joo. No tota, jos sulla on aikaa, niin tuu tonne asemalle, niin mä voin antaa sulle vähän yllätystä. Jos se helpottaa. En minä tarvi. Joo, ja tosiaan, jos joku jää nakertaa tästä nyt, tästä päivästä, niin kuin Jätkällä sanoi, niin tuu tonne asemalle vaan, tai sit näet sairaalaan, että siellä on henkilökuntaa, joka kuuntelee ja osaa auttaa sitten oikein. Että... Joo. Me ollaan täällä sua varten. Niin. Ryhmähali. Joo. Eikä ahdista. Ei. Varmaan vähän, mutta ei se haittaa. Siis se haittaa. Onks tää nyt se teletappihali? Taitaa just se. Kato, saatiin heti jo parempi mieli, että vähän naurattikin. Niin. Joo. Mulla on sulle yllätys. Missä? Niin, missä? Tuolla joku tota, kovasen niinku tuolla nurkan takaa. Se tykkää kurkkia. Käy huuta sille. No ei, elää. Kiitos. Tää on kyllä tosi iloinen.
Siitä sait sen. Mä en kyllä nähnyt mitään, mutta... Poliisin lempiherkun. Suklaadonitse. Mie annan no. Mansikkadonitsen. Kiitos. Yllärä mulla ei oo mitään. Niissä on paljon säilyntäaineita, että pysyy tallessa, jos haluat pitää muistaa. Ja kaloreita. Kato nyt tota jätkälänkin alaleukaa. Sillä on ihan nimi. Se on hyvä. Se on tota noin jätkälä junior. No niin. Ja se alapuolella on jätkälä junior junior. No niin. Sehän on hyvä. Ai no, helvetti. Meillä varmaan, onko meillä kaikki ok tässä hommassa? Kyllä, meillä kai on. Ei muuta kuin tuosta, kuule kättä vielä päälle, niin älä kiipeä nää katolle. No minä en kiipeä. No niin. Älä puhalla siihen, et siihen moni jäänyt koukkuun. Joo. Ei siihen kannata puhaltaa. Jep. Tai ei mitään, kuule hyvää, kuule päivän jatkoa. Ja minä jos jatkan. Jotain tulee, niin tuu tonne laitokselle juttelemaan, joo. Niin sieltä sitten meidät löytyy. Morjes. Morjes. Noni, sehän meni hyvin jätkät. Vittu jees. Hyvää duunia. Oltiin hyvässä valmiudessa. Kui sä menit sinne katolle jätkälle, oliks sulla munaa mennä tonne katolle? Oli joo, helvetin korkeahan se on, mutta... Eihän sille mitään munaa. Sitten mä kuulin, kun mä tossa kävelin katoon, niin mä kuulin semmoista klon klon klon. Mä ihmettelin, että kun ei tää katoa näy ketään. Ja... Sitten mä huomasin tosta reunalta, kun kattelin, niin mä katsoin, että hän menikin tuolla noin. Ja mä en edes tiennyt, että tolle katolle pääsee. Ja sinne pääsikin ton katon niinku takata kiertämään ja... Kävi juttelemassa, niin hänellä oli vähän huoli, että työt vähän kusee, ja sitten kun autot aina hajoilee, niin sitten sanoo, että niin. Vähän kyllästynyt siihen, että kaikki vaan menee niin kuin perseelleen, ja sain sitten juteltua hänen kanssaan, ja hänet sitten pysi alas sitten, ja sitten ihan hyvässä yhteisymmärryksessä, niin lähti tulemaan alas sitten. Ja... Sehän on hyvä. Ihme, kun ei ottanut rahaa, mutta otti kumminkin donitsit. Se on just näin. Oli kyllä aika ihmeellistä, mutta joo. No, mutta se on, kato, kyllähän se... Ehkä kannata poliisina rahalla lahjoa, että... Joo. No, päivän jatko teet. Joo, me lähdetään kans tästä vähän kurvailemaan. No niin, me lähdetään takas tutkailemaan. Yes. Jatketaan hommia. No niin, semmonen keissi. Ja kolme vapaa-ajan partio. Sittus. Mitä? Ei kun moottori ei lähtenyt käyntiin. Niin. Oi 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 oi. Saattaa olla vähän... Mitä helvetti? Okei, okay, joo. Saatte vähän silmissäkin heittää. Joo, tota... Mä voin kertoa tän eilisen jutun, mitä nyt toi Survola ja Pukki ilmeisesti sitten ihmettelee, kun toi... Tuo! Eilen haettiin toi Aaro Jukola, otettiin kiinni tossa torilla, kun ensin meni punaisia päin ja sen jälkeen sit lähdettiin pysäyttää tätä Jukolaa ja se tosiaan ajaa jo limusiinilla. Ja... Kääntyi sitten sinne torin keskelle, vetäisi ne rappuset ylös siitä. No eihän sinne mitään asiaa ole siis autolla. Ei. Niin, me sitten kierrettiin toiselle puolelle toria ja sitten sinne reunaan, minne se ajoi. Niin mentiin sitten siihen ja tuo sanottiin vaan, että nyt täytyy tai kysyttiin ensin radiossa, että mitä tässä oikein tehdään, että kun on vähän tommonen epäselvä, että ei oikein tiedä, että minkä nimikkeen alle tollanen tommonen teko menee, niin kysyttiin sitten, että mitä tehdään, ja radiossa tuli vastaus sitten, että asemalle viedään selvittelemään asiaa, ja tää mun partiokaveri, tää Paajanen, niin siirsi tämän auton pois siitä, ajoi ne rappuset. No ehkä vähän olisi voinut kiertää sieltä, missä on vähän vähemmän niitä rappusia, mutta ajoi sen kuitenkin alas sit sieltä torin ydinosasta ja parkkeera siihen tien sivuun sitä varten, että voidaan soittaa sitten hinausauto hakemaan se limusiini pois. Niin mentiin sitten asemalle ja pistin selliin tän Jukolan ja mulla heitti siis aivan siis järjettömästi päässä ja oli purkkaa niinku kaikki paikat täynnä.
ja tuo. On. Tein sitten turvallisuustarkastusta tälle Jukolalle ja omissa silmissäni olin niin kuin hänen vieressä siellä sellissä seisomassa. Niin kuin totta kai, jos mä teen turvallisuustarkastusta, niin mun täytyy oletettavasti olla siinä vieressä, että lähdetään kaivelemaan niitä taskuja. Kyllä. Sitten Jukola vaan totesi, että mitäs mä nyt tolleen niin kuin kaukaa tää otin niin kuin häneltä kuulemma puhelimen pois, kun otin niin kuin kaikki nämä perusjutut, mitä otetaan pois, kun pistetään sinne selliin. Joo. Niin toi. Hänen mukaansa mä olin ottanut kauempaa. Sitten se sanoisi vaan, että jahas, että mitäs mä tolleen niin kuin otin puhelimen pois. Sitten mä kysyin, että mitä, että mä oon tässä sun vieressä. Että... Sitten mä en hänen ruudussa, mä en sit ollut ilmeisesti ollut hänen vieressä. Ja se sanoisi vaan, että hän tietenkin tekee tästä jonkun jutun, että hän ilmoittaa bugille. Ja... Sitten Sademetsä tuli siihen ja se selitti ton jutun niin kuin Sademetsälle. Ja... Sitten mä sanoin Sademetsälle, että joo, että mulla on tässä heittänyt, niin kuin mä oon ollut niin kauan kaupungissa, että mulla on niin kuin oikeasti 15 fps. Ja... heittää silmissään mennä puolikaa seiniä ja niinku, tiedätkö, semmoista. Joo. Että ihan niinku mun silmissä olin kyllä siinä vieressä, mutta en sitten tiedä, että on purkanut kyllä sen verran tässä, että en voi olla, että on vähän mahdollisesti ollut sitten hänen ruudussaan eri kohdassa. Onne. Tänään mulle lähetti joku tuolta. Ei ollut kuin mikään poliisi tai mikään, että joku toinen siviili, jossa joku Jukolan kaveri laittoi mulle klipin. Joku Jukolalla oli ollut GoPro päällä. Ja siinä klipissä mä näin, että mä oon niinku sellin ulkopuolella tekemässä sitä turvallisuustarkastusta. Ja mulla ei ollut silloin itellä mitään striimiä päällä, kun mä olin koko aamu striimannut ja tää oli niinku sit taas alkuiltaa. Niin mä olin oikeesti joku 8 tuntia, ellei enemmänkin ollut niinku kamera päällä. Mulla ei silloin enää sit ollut kameraa päällä, et mä en pysty niinku mitenkään näyttämään, et miltä se näytti mun kuva, mun silmissä. Joo. Ja sit Survola tuli laittaa siitä viestiä ja mä selitin sille se jutun ja... Toivon, ettei nyt niinku tuu mitään potkuja tai mitään tommosesta jutun. Ei se... Meillä on poliisissa... sellainen, että tulee suullinen varoitus, tulee... englanniksi sitä sanotaan strikeiksi, niin tulee strike 1, strike 2 ja strike 3, ja strike 3:lla sä lähet pois. Ja tosta kun sä kerroit ton, niin en mä odota, että sulle tuli mitään tosta. Et jos sun näytössä se oli, sun silmissä se oli joku toinen ja sen silmissä oli joku toinen, niin ei mun mielestä ei tosta voi tulla mitään. Niin, no ootas mä voin lukasta sen, mitä Survola laittoi ja mitä mä vastasin Survola. Se on kumminkin vaan yksi puhelin, minkä sä otit sen taskuista ja ei mun mielestä toi ei oo mikään iso juttu.